kiinnostava, paljon ajatuksia herättävä molemmat esitykset. Meillä on nyt aikaa keskustelua, mutta minua oikein tekee mieli heti tarttua tähän Marian ajatukseen siitä, että miten sieltä, kun käytännössä erilaisissa elämäntilanteissa havaitaan ilmiöitä ja niiden kanssa ihmetellään ja mietitään, että mistä nämä kertoo, niin onko sitten niin, että jos tämä käytännössä havaittuihin asioihin ja ilmiöihin tartuttaisiinkin kirjallisuuskatsauksilla, ei ehkä pelkästään niillä, vaan niin kuin sanoit, että kerätään kaikenlaista tietoa, mutta se yhteinen fokus on sitten juuri se ilmiö, mikä milloinkin tunnistetaan. Meillähän kirjallisuuskatsauksia ja Petreliuksen päivi on sinne lasketutin ja lastensuojelun käsikirjan sivuille tehnyt aika paljon, erityisesti sillä, että on niin kuin aina yksittäisiä tutkimuksia esitelty ja tämä kirjallisuuskatsauksillakin on monta juurta ja perinnettä, että miten niitä oikeasti ja oikeilla menetelmillä tehdään, mutta siinäkin voi olla tietysti keskustelun paikka, että mikä on sellaista kirjallisuuskatsausta, joka on ihan validia ja hyvin tehtyä, mutta myös monipuolistaa ja hyväksyy niin kuin pohdintaan erilaista tietoa. Mutta varmaan teillä on herännyt paljon ajatuksia. Meillä on täällä mikin kuljettajia. Ja ensimmäinen, joka ehtii täällä. Oli teka, sanon nimessä samalla. Kuuluuko nyt? Joo. Marjo Alatalo, olen lastensuojelun johtava sosiaalityöntekijä Helsingin kaupungilta. Ja mä symppaan Aulikin ajatusta siitä, että semmoinen tutkiva työote passaa hyvin lastensuojelun asiakastyön menetelmäksi. Mutta tutkimusta voi tehdä monenlaisilla menetelmällisillä niin kuin orientaatioilla. Ja mä mietinkin sitä, että se voi olla esimerkiksi niin, että sosiaalityöntekijä keskittyy keräämään informaatiota eri lähteistä ja sitten vetäytyy jonnekin omaan rauhaansa tekemään sitä koskevaa tulkintaa. Toinen vaihtoehto voisi olla, jos kärjistää, että hän ottaa niitä muitakin mukaan ja tavallaan ajaa itseään vuorovaikutukseen siinä, että kun kerää sitä tietoa, kerää sitä vuorovaikutuksessa muiden mukana olevien kanssa, niin asiakkaiden kuin niiden muiden tieteenalojen edustajien kanssa, ja päätyy ehkä myöskin sitä tulkintaa tekemään vuorovaikutuksessa. Ja mä ajattelen, että tämä voisi olla yksi ratkaisu siihen, mitä taas Maria toi esille, että sosiaalityöntekijänä itsekin tunnistan sen, että joskus tulee kyllä riittämätön olo siinä, että mitä kaikkea pitäisi tietää, taitaa. Ja mä ajattelen, että tämä jälkimmäinen menetelmällinen orientaatio voisi olla yksi ratkaisu siihen, että siellä tutkittaisiin yhdessä niitä asioita ja löydettäisiin yhdessä ratkaisuja. Ja samalla myös asiakas saa välineitä omaan elämäntilanteeseensa ja apua. Silloin kytkös myös niin kuin sosiaalityön vaikutuksiin siihen, että saako asiakas apua ja tukea. Näin ajattelisin, saa kommentoida. Hyvä, kiitoksia, saa kommentoida. Täällä oli nyt Esa Siekkisellä mikrofoni. Silloin kun minä nuorena miehenä 70-luvulla aloitin, niin mulle yksi superverbaalikko Vekki Hameessaan sanoi, että kuule Esa, sitten kun olet ollut 5 vuotta lastensuojelussa, niin opit olemaan ahdistumatta. Ja sitten se helpottaa. Onneksi en ole oppinut olemaan ahdistumatta ja sen takia tulin tänne, koska minä olen jotenkin samaa mieltä ja havainnut tämän, että lastensuojelutilanteet on erityisen vaativia vuorovaikutustilanteita ja meistä kaikista ei niihin ole. Että kyllä täytyy spesialisoitua siihen niihin vaikeiden perheiden kohtaamiseen. Ei sinne kaikki voi mennä. Siellä ei saa ottaa taka-askelia, oli se tilanne vaikka kuinka uhkaava. Pitää resurssoida se tilanne niin, että se auttaminen on mahdollista. Tämä minulle opetti Gustav Sulman, varmasti tunnette miehen, joka on todella hyvä, tietää tarkalleen, mitä näissä vaikeissa asiakassuhteissa väkivaltaisten nuorten kohtaamisessa tapahtuu. Kaikista ei siihen ole. Ja pelko ja ahdistus on aika
syvällä sosiaalityöntekijä arjessa ja tiedän, tänä päivänäkin on paljon työntekijöitä, jotka jättää työpaikkansa sen takia, että eivät voi vaikuttaa toimistokulttuureihin ja virastokulttuureihin kotikaupungeissaan, kotikunnissaan. Ja mikä minua eniten huolestuttaa näissä viimeaikaisissa tapahtumissa Helsingissä ja Oulussa ja ympäri Suomea, että mitä se ammattiyhdistys tekee? Vieläkö sitä Y-palkkataulukkoa yritetään 50 markalla nostaa kuin silloin, kun minä aloitin? Kyllä työntekijä tarvii semmoisen tuen taaksensa ollakseen rohkea ja että uskaltaa vaikuttaa organisaatiossa etenkin ylöspäin. Lastensuojelutyö on erityisesti politiikkaa, mistä hienosti Maria Tapola-Haapala sipaisi sitä, että yhteiskunnallisuutta ja muuta. Minun mielestä nuorille sosiaalityöntekijöiden opiskelijoille pitää opettaa, miten vaikutetaan organisaatioissa ylöspäin, miten toimistoissa vaikutetaan ja miten uskalletaan tehdä esityksiä oman työn kehittämiseksi. Mä luulen, että se on vähän niin kuin sen voisi aloittaa sen kurssin sillä yliopistolla lukemalla Ruohometsän kansaa. Kaikki pelkäs, että se ratamo, se piru tulee takaisin vielä ja panemiat siellä omassa kanikopissa vikistää ja ollaan peloissaan. Kyllä asiakas ansaitsee, että on rohkeita ja komeita naisia ja miehiä, joilla on jotain asiaa. Vantaalla kun tehtiin sitä imppaushuumeprojektia siellä, niin kun mentiin sinne perheeseen, koputettiin ja päästiin sisälle, niin sanottiin, että terveisiä Pirjo Alakapeilta. Huostaanottoja tehtiin ja äitiä sitten ulkomaanlomalle vähän rentoutumaan. Ja en näe mahdollisuutta tutkimustiedon ja kokemustiedon yhdistämisellä, että sillä saavutettaisiin tuloja, jos ei osata vaikuttaa virastoon ja toimistoon, missä tehdään työtä ja saadaan se oma ääni kuuluvaksi. Se täysin mahdotonta kuvitella. Ja minun mielestä tämä laajemminkin liittyy siihen, että onko sosiaalityöntekijät työntekijöitä vai tätimonikoita. Sillä kun mä tosiaan 70-luvulla tulin, niin oli lastenkoti tai lastensulupäivät tai mikä helikatti se oli, niin siellä laulettiin tämä lastensuluvirsi, onni täällä vaihtelee, taivaan isä suojelee. Ei siinä enää sosiaalityöntekijöitä tarvita. Kiitoksia. Siirrytään uusiin lauluihin. Siellä on Johanna Hietamäellä oli ensin ja sitten on Elina ja sitten on tuolla ja sitten on tässä. Joo, olen Johanna Hietamäki ja erikoistutkijana täällä THL:ssä ja tutkin parhaillaan lastensuojeluilmoitusten tekemistä. Aivan huikeat esitykset ja Maria, minä tiedän miksi sinut tänään kutsuttiin tänne ja uskon, että me ollaan vakuuttuneita siitä, että se oli hyvä valinta ja samoin Aulikki, teidän puheenvuorot kyllä niin keskusteli keskenään. Tämä herättää monia isoja kysymyksiä. Nyt puhuttu tästä tietopohjasta, monitieteisestä, monipuolisesta tietopohjasta, tutkimustiedosta, kokemustiedosta. Mä kysyn myös, kenellä on vastuu? Mitä me tehdään tämän jälkeen? Mikä on kouluttajien vastuu? Edistää tätä eteenpäin, tehdäänkö kaikki niin kuin ennenkin vai tehdäänkö muutoksia. Tietysti johtajapuolella on myös erittäin iso merkitys. Ja sitten miettii esimerkiksi niin kuin tämmöisiä rakenteita, että tuli vaikka esimerkiksi niin kuin tutkimustiedon kohdalta vaikka tutkimuskatsaukset, niin siihen tarvitaan mun mielestä niin kuin rakenteita niiden tekemiseen. Terveydenhuollon puolella on vahvat perinteet täällä THL:ssä, miten me saataisiin tätä samaa sosiaalityön puolelle ja erityisesti lastensuojelutyön puolelle. Siellä paljon on semmoista, mihin voidaan lähteä menemään niin kuin tästä eteenpäin. Mutta mä jotenkin niin kuin kouluttaisin eri tahojen vastuuta näiden asioiden viemisessä eteenpäin niin kuin eri tasoilla ja eri organisaatioissa. Kaikkia tarvitaan ja vuoropuhelua sinne väliin. Sitten oli Kimmo. Vai mitä, luis mä väärin? Joo. Joo, hei vaan kaikille. Olen Kivirannan Kimmo tuolta Lounais-Suomen Turusta. Mä edustan Merikratos Oy:tä
15 vuotta tehty lastensuojelupalveluita Suomessa. Ja kiitän jo tässä vaiheessa näitä puhujia, joita tänään on ilo ollut kuulla. Ja on kuullut ennen kaikkea yhden tosi tärkeän sanan, vuorovaikutus, mistä pidän kovasti, kun olen itsekin tehnyt terapiatyötä musiikkiterapia- ja psykoterapiasektorilla hyvin pitkään. Tässä puheenvuorossa oliko se Aulikki, kun puhui monitieteisyydestä ja siitä haasteesta, että kun itse en ole sosiaalityöntekijä, niin nostan hattua teille siellä arjessa, kun teidän pitää nämä kaikki viitekehykset ottaa huomioon, joiden perusteella tehdään niitä päätöksiä siellä asiakkaita kohdatessa, että pitää olla käsitystä juridiikasta ja oliko se nyt hukku tämä sana, joka sosiaalityöntekijä Helsingistä käytti puheenvuoron, missä oli tämmöinen ajatus kerätä sitä tietoa ja sen jälkeen vetäytyä pohtimaan, että mitä hiekkalaatikolla oikeasti tapahtuu. Ja mun näkemys terapiatyötä tehneenä on se, että ihminen on täysin tuntematon minulle ennen kuin mä löydän jonkunlaisen suhteen häneen, että pitää luoda suhde siihen asiakkaaseen. Ja olikohan se Alpalan Matti, jota jossain seminaarissa kuuntelin, hän piirsi hienon kuvion, jossa oli ihminen ja ihmisessä oli monta ikkunaa. Ja ne ikkunat oli kaikki täysin pimeitä ennen kuin joku raottaa siitä sen kanavan, että mä pystyn luomaan siihen ihmisen sen suhteen. Ja sitten oli kuvainnollista myös se, että kuinka monesta ikkunasta voidaan ihmistä havainnoida ja katsella, ja kenen havainnointi on se merkittävin, että saadaan niinku se vuorovaikutusprosessi käyntiin, että saadaan niinku sitä ihmistä kohdattua ja tehtyä oikeita interventioita ja vaikuttavia ratkaisuja oikeaan aikaan. Että mennään eteenpäin. Kiitokset. Kiitos ja anteeksi. Elina, sulla oli ensimmä. Olin täällä vasemmistossa, keskusta jäi nyt vähän vähemmälle. Joo, kiitos. Mä oon Elina Pekkarinen ja mietin, että yksi sellainen, jota ei ole vielä täällä käytetty ollenkaan, niin on arvojen käsite. Että kriittisessä realismissa esimerkiksi ajatellaan niin, että pitäisi aina olla hyvin herkillä siinä, että milloin mennään niin kuin faktoista arvoihin ja milloin taas arvoista tulee faktoja. Minusta tuntuu, että erityisesti nyt Esa otti tämän yhteiskuntapolitiikan ja poliittisen vaikuttamisen, niin erityisesti tämmöisessä yhteiskuntapoliittisessa tilanteessa, jossa selkeästi ollaan tekemässä päätöksiä, jotka kaikkien tutkimusten mukaan on lasten ja nuorten kehitykselle haitallisia, kuten päivähoito-oikeuden kaventaminen tai varhaiskasvatuksen budjettien leikkaaminen, niin silloin pitäisi olla hyvin tarkoilla, että viekö niin kuin arvot sitä politiikkaa vai perustuuko ne tutkimustiedolle. Samoin Johanna peräänkuulutti tätä vastuuta, niin en mä tietenkään sano, että se olisi sosiaalityöntekijöiden vastuulla lähteä arvomaailmaan vaikuttamaan, mutta kyllä mä näen, että se ainakin tutkijoiden vastuulla on, että me tuodaan ilmi ne tutkimustiedot, mitä me tiedetään, ja pyritään niillä vaikuttamaan myös yhteiskunnan arvoihin. Joo, kiitos. Sitten Joonit. Joo. Mäkin haluan kiittää molempia puhujia. Tässä oli tosi hienot puheenvuorot ja tosi mukava kuulla. Haluaisin vaan kommentoida tähän, oliko se Esan puheenvuoro. Ja mä oon tosi iloinen, mä kuulin sanan rakenteet tässä, koska mun mielestä me tarvitaan monipuolista muutosta. Ensinnäkin me tarvitaan muutosta siihen, että miten me nähdään johdon ja sosiaalityöntekijän suhde ja mikä on ylipäätään. Kun me kuitenkin ollaan nyt semmoisella alalla, joka vaatii semmoista kykyä sosiaalista joustavuutta tarvitaan siinä, niin meillä ei voi olla samat käsitteet niin kuin muilla akateemisilla aloilla, kun on selkeä niin kuin hierarkia, johto ja työntekijä siinä. Jos me puhutaan nyt esim. Lääkäreistä ja tämän tyyppisistä, niin niiden rakenteet ja toimiala on ihan eri. Joten nyt me tarvitaan myös niin kuin enemmän tietoa siitä, että mikä on työntekijän oikeus puhua, mikä on työntekijän oikeus niin kuin, hakeutua omaan piiriin ja ehkä jakaa niin kuin omaa näkemystä sen työstä. Onko sillä oikeutta? Koska musta tuntuu, että meillä on aikamoinen epävarmuus siitä, ja sen takia kanssa juontaa niin kuin juurensa, että ei uskalla ehkä yrittää niin kuin puhua niistä asioista. Kiitos. Aulikki, ole hyvä. Joo, kiitos. Ihan lyhyesti tähän
tämä oli hyvä puheenvuoro sieltä Helsingistä, mutta se on niin kuin tosi tärkeää, ja sehän oli esimerkiksi, kun Varis-instituuttia perustettiin, niin sehän oli se idea, että käytännön työntekijä voisi mennä määrävuosiksi sinne Varis-instituuttiin, ei välttämättä tutkijaksi, vaan myöskin kehittäjäksi, mutta saada semmoisen yhteisen, jossa voi reflektoida, no ne tietysti tilanteet on muuttunut, mutta tähän vastuuseen, niin kyllä tietysti siis kouluttajien vastuu on äärettömän suuri. Et mä niin kuin kannan semmoista 40 vuoden takaista koulutusta edelleenkin niin kuin jatkuvasti niin kuin sisälläni, koska se on niin tärkeä. Ja se, silloin, jos niin kuin se opetus on semmoinen, että se ihan oikeasti auttaa sua työssä, niin se on niin kuin, se pysyy sisällä. Toinen on sitten tämä, niin kuin, kyllä semmoista kriittistä reflektiota tarvitaan koko ajan, ja musta tuntuu, että tämä, mä en nyt ehtinyt, eikä ollut valmistautunutkaan puhumaan tästä niin kuin lähiesimiehen asemasta ja sitten tietysti johdon asemasta, mutta että lähiesimieshän organisaatiossa on se, jolle kertyy eri työntekijöiltä ne ilmiöitä, uusia ilmiöitä koskevat tiedot. Ja mulla on ollut sellainenkin työyhteisö lastensuojelussa, jossa sitten niin kuin työyhteisö rupesi niin kuin keräämään sitä tietoa, teki analyysiä ja selvityksiä niistä asioista, joissa meidän työyhteisö ei osannut toimia, jotka oli niin kuin liian vaikeita meille. Ja sitä kautta lähti kehittämisprosessit liikkeelle niin, että ne oli ne työntekijät itse niin kuin todennut sen, että nämä on nyt semmoista asiaa, joka ei niin kuin ihan ole. Mutta kyllä lastensuojelutyössä myöskin aina on ristiriitoja, se on ihan selvä. Ja kun mä olen itse ollut myöskin siis korkeassa esimiesasemassa, niin tiedän, että ei se niin kuin ole mikään ristiriidaton kenttä, vaan jännitteitähän siellä on koko ajan. Ja se on mun mielestä yksi lastensuojelutyössä niin kuin tarvittava taito, että pystyy niin kuin toimimaan jotenkin rakentavalla tavalla niin kuin jännitteisessä kentässä. Tuli ne jännitteet sitten mistä hyvänsä. Kiitos. Täällä on vielä kaksi puheenvuoroa. Joo, mä olen Tiina Erkkilä-Vahtera ja täällä edustan ainakin sitä monitieteisyyttä siinä näkökulmassa, että on erityiskasvatuksen asiantuntija, erityisopettaja, eli kasvatustieteen puolelta. Ja se, mikä mua kiinnostaa, on se, että nyt kun me niin kuin täällä ollaan monitieteisyyden näkökulmasta, ja katselin osallistujalistaa ja ajattelin, että kuinkakohan moni täällä on sitten jotain muuta kuin sosiaalityön edustajia ja yhteiskuntatieteilijöitä, esimerkiksi tässä joukossa, ketä me täällä nyt ollaan. Et tietenkin oma näkökulma on se, että on tutkinut lastensuojelu ja koulun yhteistyötä ja myöskin tehnyt sivuaineopinnot lasten ja nuorten psykiatrian tai psyykkisestä hyvinvoinnista, että oma lähestymistapa on lähtökohtaisesti monitieteinen. Mutta jotenkin tässä mietin, että kuinka moni täällä esimerkiksi edustaa jotain muuta kuin yhteiskuntatieteellistä näkökulmaa. Et kun kattelin esimerkiksi koulun puolen edustajia, niin näyttivät olevan koulukuraattoreita, eli myöskin niitä sosiaalityöntekijöitä. Et sillä tavalla ajattelen, että tämmöisissä päivissä toivoisin, että osallistujat myös olisitte, että me oikeasti aidosti tehtäisiin sitä monitieteistä yhteistyötä jo tämmöisestä lähtökohdasta ja näkökulmasta. Mutta iltapäivällä mulla on puheenvuoro myös sitä lastensuojelun ja koulun yhteistyötä, että olen iloinen siitä, että on sen kanssa täällä. Hyvä, kiitos. Meillä on pari minuuttia aikaa ja viimeinen puheenvuoro. Joo. Mä oon Elina Lehtinen, olen yliopisto-opettaja varhaiskasvatuksen alueella. Ja tuohon edelliseen liittyen, niin minä olen kanssa havainnut, mä itse lastentarhaopettaja myöskin, niin paikkakunnalla, missä asun, niin ainakin lastentarhaopettajat puhuu, että sosiaalityön kanssa yhteistyö ei, se on kehittyvää, mutta ei toimi oikein hyvin. Ja sitten toinen, olen myöskin tällä alueella hyvä tai pitkäaikainen kokemusasiantuntija lastensuojelussa ja mulla on semmoinen tosi rankka, 10 vuotta lapsi oli sijoitettu huonolaatuiseen sijaishuoltopaikkaan ja mä otin yhteyttä tässä maassa 100 asiantuntijaa viranomaiseen joihinkin 10 kertoja. Ja kukaan ei niinku auttanut ketään, ei tuntunut kiinnostavan, kaikki vähätteli mitä töi. Ja sitten vasta niinku, kun siellä aikuistuneet lapset alkoi kertomaan kokemuksiaan, ei voitu enää sivuuttaa asiaa. Että minun ärsytyskynnys tässä vuosien myötä alkoi nousemaan, että olen saattanut jollekin teillekin siitä, mutta että kyllä se 10 vuotta on liian pitkä aika
lukuisille lapsille kasvaa huonolaatuisessa sijaishuoltopaikassa, ja mistä on kyse, että semmoista ei pystytä selvittämään, että jos minä niin kuin varhaiskasvatuksen koulutettuna ihmisenä havaitsen sen 4 kuukaudessa, kun mun läheinen on alle 2-vuotiaana sinne joutunut. Kukaan ei usko. Minut halutaan pois heti välittömästi kuviosta, kun mä kerron, että siellä on huono olla. Kiitos tästä kokemuksesta ja pahoittelut lasten asiasta ja kohtelusta. Päivi Petrelius, nyt meidän on pakko mennä eteenpäin, niin palaa tähän kaltoinkohteluun ja meidän strategisiin teemoihin, että miten me on työstetty sitä kehittämis- ja lastensuojelun tutkimus- ja kehittämisstrategiaa ja minkälaisella yhteistyöllä onneksi kokemusasiantuntijat on ollut mukana, mutta myös monet muut tahot. Ja ne seminaarit, mitä me ollaan tässä valmistelun yhteydessä käyty tuolla koko maata kierretty, niin on ollut todella antoisia. Ja tarvitaanko tänne joku avuksi sulle? No niin, tuleeko Sylviä auttamaan tällä välin? Et se, mitä me ollaan saatu, ollaan kiitollisia saatu kokea, on se kasvokkaiset tapaamiset eri puolilla maata, jossa on tosi suuri joukko ollut paikalla ja tämän valmisteluprosessi on ollut laaja. Ja se on myös saanut paljon kiitosta, että ollaan jalkauduttu ja ollaan koottu niitä kaikkia tutkimuksen kehittämisen käytännön kentällä olevia ihmisiä miettimään, että mikä on nyt tärkeää seuraaville vuosille. Mutta Päivi kertoo siitä.